Uutiskivi Tellingiltä putos suoraan päähän. Siihen joku toinen ehkä kuollut ois. Mä vain mietin vittua, sen hyvin ymmärtäähän, kun en mitään muuta ajatella vois. Mä sämpyläni hotkaisin ja Tiilen tieltä potkaisin. Vaik elämäni olis kuinka pielessä, on mulla vittu aina mielessä. Jouduin siitä merille ja kreikkalaiseen laivaan, siellä kaikki veti mua perseeseen. Pysyvästi joku sopeutuu kai siihen vaivaan, ellei ole uskollinen itselleen. Mä puosun alla parkaisin, mut luontoni vain karkaisin. Vaik elämäni oli melko pielessä, niin vielä vittu pysyi mielessä. What a beautiful morning walk. Hyvä. Ei saatana. Kyllä oli jotain jos... Vittu, mikä se oli? Mä en vittu kattoo mikä se oli. Ei vittu, jompakone kortsu pakatte. Saatana. Ei helvetti, ennen panopaikkaa. Vittu katso, tännekin on lentänyt yks. Hei, pitäisikö nää siivota tai Anni sulta? Joo, siivotaan pois. Vittu, joo, siivotaan. Vittu, pitäis saa sitä kannua, niin mä heitän kortsusta sinne. Korstaako hyvälle, joo. No, on tästä nyt, vittu, pamoja! Ei saatana, ei me noita naitu. Ei, kyllä me naitiin, tonne vaan. Ei se mitään hätää. No vittu. Ei saatana! No vittu lähti liikkuu. No niin menee hommat lähtenyt menee täältä. Ei saatana! Vittu tää kippeli selkä vähän kipeä. No niin, hommat läks. Voidaan siivota nyt rauhassa. Ei vittu, onpa iso kortsu. Vittu, pitäisikö mä opettaa sen? Ei saatana! Hommat tulee takaisin! Ei vittu, mitä se pyörii? Ei helvetti! Se vie meidän kortsut! Ei! Vittu! Anna tänne se! Kiitti! Yes! No niin! Kiitti hommat! Täytyy siivostua! No niin! Anni eikä koskaan tietää!